Tervetuloa seuraamaan mun My Dayta, kun yritän elättää itseni prinsessana tai muuna hahmona hänen kanssa. Ekana meidän supertunnelmallisessa toimistossa pakkelit naamaa, että kehtaa mennä leikkimään taas jonkun sortin hahmoa. Sitten kun oli 1920-luvun luukki valmiina, niin suunnittiin paalupaikalle, eli Lahden upseerikerho. On muuten aika makea paikka ja vitsi, kattokaa noita kattokruunuja ja upseeria. Pukkarissa viimeistely jo jäätiin odottamaan vieraita. I really love this. Yeah, it's great. Amazing. There you go. Missä on upseerit? No pahus ei tullut upseereita, mutta aivan ihania vieraita muuten ja pääsin tarjoamaan niille kuplivaa samalla kun mun hyvä ystävä esitteli tätä upeata upseerikerhoa näille kansainvälisille vieraille. Kun esittely- ja emännöintikierros oli tehty, niin pääsin ottamaan heistä valokuvat. Sitten saatiin työt pakettiin ja tunnelmahan oli totta kai katossa, joten ei muuta kuin seuraavan kertaan. Ootko muuten ikinä ollut teemabileissä tai haluaisitko mennä? Kommentoi alas. Ja hei, ota kanava seurantaan ja näe missä hahmoissa me hillotaan seuraavaksi.